että rata on kunnossa, tutkat on siellä paikallaan ja sieltä sitten tietää tuo lähettäjä antaa luvan, että saa lähteä. Rata 3435. Vihreät liput vilikkuu ja sieltä lähtee paahtamaan. Ja eihän täällä ollut valoja ollenkaan, mutta ei se täällä tarvitse, että näkee hyvin. 150 tuo epävirallinen, tai on tiukkaa tuosta. Järjestetään. Tätä tukkaa on kuulemma tarkastettu, että se näyttää kyllä oikein. Nyt tässä vaiheessa menevän niin näytti vähän hiljaisemmalta tuo laustus lähtö, mutta tulikin semmoista haipaa tuo edellinen, että tää tulee vauhti toki. Sieltä armoton kiihdytys, otetaan näköjään jo heti alkumetreiltä kaikki tuo matka hyödyksi ja noin, 164, joo. 11 Pasi Leivo sitten seuraavaksi. Eli 156,2 oli eka veto ja eka veto, katsotaan miten siellä menee, eli se Pasi Leivo on tommonen 1 kilometrin tunnissa hiljempaa jo viimeistä Hokkulata. Siellä tullaan 153. Ja sieltä tulee sitten Open-luokkaa, joo. 50 jyrkki. 180. Jaha, ja sieltä tuleekin sitten jo Tapio Kiiskinen. Kauhia pauke oli taas niinku eka kerrallakin. Nyt näytti 200 tuo mittari. Oottikella arvostulla